Hyvät ystävät, hyvät katselijat ja kuulijat, käsittelen tässä vähän perussuomalaisten eduskuntaryhmän hajottamista. Ja tämän tarinan liitteenä on toimittajien mielipiteet, miten tämä asia oikein eteni. Se linkki on heti tämän videoni alapuolella ja se puhuu puolestaan. Mä en puutu nyt sitten näiden toimittajien vaan heidän mielipiteensä ja asioiden kulku selviää melko hyvin oheisesta linkistä. Mutta nyt mä puhun nyt sitten, miten mä tämän asian olen käsittänyt ja ajatellut, että tämä oli tarkoin etukäteen junailtu tämä hajoitushomma. Ja se oli tiedossa jo viikkoja etukäteen ennen tätä kokousta. Ja Soini vakuutteli viikkoa ennen tätä kokousta, ettei hän ole mihinkään loikkaamassa. Ja sitten tämä Sipilän tämä arvoton näytelmä, kun käänsi lentokoneen ympäri, niin tämä oli siis täydellinen näytelmä, jonka käsikirjoitus oli tehty jo paljon aikaisemmin tämä, mutta se näytettiin yleisölle tällaisena näytelmänä, vaikka se oli jo etukäteen päätetty. Ja siinä sitten ilmasto nyt sitten saastui, kun turhaana suihkukoneella siellä Turussa kävi näyttämässä naamaansa, kun se oli täysin turhaa. Ja tämmöiselle suihkukoneelle voisi laittaa vähän ylellisyysveroa, kun Sipilä tätä ilmastoasiaa kovin tärkeänä pitää. Mutta tämä hajoitus oli suurten, sanotaan nyt lainausmerkeissä, suurten voimien suunnitelma etukäteen. Ja se meni sitten suurin piirtein näin, mitä tässä ala olevassa linkissä toimittajat kertovat, miten tämä asia eteni. En puhu nyt enempää, ettei mene asiat ristiin, vaan se linkki puhuu puolestaan ja sitä sitten voi jokainen miettiä, kuka puhuu mitäkin. Teipä muuta ja hyvää illan jatkoa.